Sä jaksat vieläkin leikkiä vaikeasti tavoiteltavaa. Jätä mut rauhaan! Sä oot seksikäs, kun sä anelet. Sä haluat tätä yhtä paljon kuin mäkin. Oot sä löytänyt itsellesi jonkun rikkaan elättäjän? Olisinkin. No miksi sä sit lopetat? En mä halua valehdella enää mun perheelle. Ne luulee, että mun iltakeikat on viinin myyntiä. No ihan sama mitä ne luulee. Tärkeintä on, ettei meidän asiakkaat kärähdä. Okei, on ikävää, kun ei voi kertoa totuutta. Mieti nyt, mitä sä hyödyt. Sä saat sun laskut maksettua, eikö sun tytärkin tarvii kaikenlaista? Sä oot yksi mun tuottoisimmista seuralaisista. Hei, jos sä haluat isomman osan tuotoista, niin me voidaan puhua. En mä halua lisää rahaa. Mulla riittää ihan hyvin, että mä myyn viiniä vinottaressa. Ai, mulle ei. Mä pidän sut oikein mielelläni mun palkkalistoilla. Mut vain sillä ehdolla, että sä samalla teet töitä mun seuralaispalvelussa. En nyt oikeesti voi pakottaa sua, mutta ehkä mä löydän jonkun toisen, joka tekee nämä jutut, eikä oo yhtä nirppanokka. Okei, mä hoidan ton homman. Mielelläni. Hienoa. Ai, ihana päivä. Päästä irti, hullu! Sä teet mut hulluksi. Apua! Auttakaa! Mihin sä meet? Mitä täällä tapahtuu? Oot sä kunnossa? Sä olet täynnä. Nella vois mennä sitten iltapesulle ja Severi omaan punkkaan. Onks me jäänyt tänne yöksi? Voi. Eikö pikku Severi uskalla mennä yksin kotiin? No uskallaan. Mut ois kivempi jäädä tänne. Voidaan laittaa mun huoneeseen patja. Ei kai siinä mitään. Sen kun sä jäät. Kiitos. Äiti kyllä ilahtuisi, jos säkin jäisit. Niin. Sulla on leveä sänky, kyllä se mahtuu. Eva saattais vähän pelästyä, jos se löytäis mut sieltä. No ei se oo mikään pelkuri. Ja voit sä nukkua sohvallakin. Me sovittiin Eevan kanssa, että mä oon taas ihasta, kun se pääsee töistä. Mut se voi mennä myöhään. Turha sanoo siitä enää mennä kotiin. Niin, kun sinne on niin hirveä matka. Minkä nyt laittaa se sänky kondikseen? Mut entä jos... Ei mitään jossittelua, vauhtia nyt. Siis tunsitko sä sen äijän? Monika. En mä haluaisi miettiä koko asiaa. Se oli sama tyyppi, johon sä törmäsit Amandassa. Sun entinen asiakas. Nyt sä kerrot, että mitä se on sulle tehnyt. Se raiskas mut. Sillä kertaa kukaan ei tullut väliin. Mitä? Jumalauta, tollaset tyypit pitäisi tappaa. Mä etin sen käsin. Anna olla. Ainakin mä toimitan sen sitten poliisille. Mä en halua, että sä teet mitään. Mun ura juristina on ohi, jos tää selviää. Mut sehän voi hyökätä uudelleen sun kimppuun. Se tietää, kuka sä oot ja missä sä asut. Siitä huolimatta. Moi. Moi. Menikö tavara kaupaksi? Mitä? Niin, että menikö viinit kaupaksi? Joo, meni. Nukkeas. Joo. Severikin halusi jäädä yöksi. Haluatko viskiä? Kolman fajan kanssa totui työmyssyihin.
mitä lapset ehdotti. No. Mehän se sun viereen yöksi. Mitä nyt sellaista? Niin. En tiedä. Mä oon aika väsynyt. Okei. Sulla on ollut aika pitkä päivä. Mä jätän sut nukkuu. Se olitkin sinä. Joo, ei tarvi kolkata. Jäit sitten yöksi. Joo. Ajattelin, että saat nukkua rauhassa. Kiltistä ajateltu. Eikö sun pitäisi ennemminkin huolehtia Oliverista? Se on Sergeillä. Se on siellä niin kauan kuin täytyy olla. Kiitos, että sä pelastit mut. Pelastan jatkossakin, jos pitää. Huomenta, kulta. No se ei sit tosiaan jäänyt. Tarkoitat se Jiriä? Vai onko se sun makkarissa? No ei ole. Mutta se kyllä kertoi sun ja Severin ehdotuksesta. Eikö se ollut hyvä? No musta tuntuu, että me nyt ei olla sun isän kanssa ihan siinä pisteessä, että se nukkuisi mun vieressä. No missä pisteessä te sit ootte? Kun sä tykkäät isästä ja isä susta. Mitä vaikeeta siinä voi olla? No aina ei pelkkä tykkääminen riitä. Pitää ottaa huomioon muitakin asioita. Esim. No mun työt. Mä teen tosi pitkiä Tee päiviä. sit vähemmän. Kyllä me pärjätään, jos me ei tuhlata. Mä olisin vaan oikea perhe. No kyllä sä saat jonain päivänä. Niin varmaan. Hei, kep hakee Severi aamupalalle. Rakas poikapuolenihan se siinä. Loppuksi tuttipullosta maito, kun sä oot noin kiukkunen. Joku sun entinen asiakkaas yritti eilen raiskata Monikan. Mitä, eikö teekään miljoonaa kuittaa? Onks Monika kunnossa? Mutta kuinkin. Mutta tämä sama pervo on onnistunut siinä kerran aikaisemmin. Joo, valitettavasti. Tällä kertaa mä ehdin väliin. Sä varmaan tiedät, kuka se on. Monika oli törmännyt siihen tuolla alakerrassa. Jos mä tietäisin, kuka se on, se jätkä ei olisi enää hengissä. Sä et oo hengissä, jos Monikalle sattuu jotain. Eikä se kaveri ole jo aika kaukana. Kun säkin oot noin pelottava. Se oli se sama hyypiö. Mä en tajua, miten se on saanut selville mun osoittajan nimen. Mä tiedän, että sä pelkäät sun uran puolesta, mutta tää tyyppi pitää nyt saada vastuuseen. Niin, mutta mä en aio sekoittaa poliiseja tähän. Mut mun siskoa ei kohdella noin. Mitään ei onneksi ehtinyt tapahtua. Kyllä mä pärjään. No onko näin? Vai esitätkö sä nyt vaan reipasta siellä? Mä oon tavannut mun työssäni paljon pahempiakin tyyppejä. Okei. Mut soitat sit heti, jos näet vilauksenkin siitä miehestä. Joo. Mä soitan.